jos ne kulmia, nyt mä itkän. Aina se jakaa sitä. Mä kyllä kuuntelen sen videon sit vielä, että mä menen pelaa. Mä editoin mun kaikki videot silloin. Mä teen Arvaa Healing Climp-videon. monta tuntia mulla kesti editoida. Sellaiset 3 Tuntia. Joo. Niin kesti mäkin päivä. Miksi? Koska se vähän lagaa. Kiki on laihaa. Nene tulossa. Mio tulee. Tässä on Joona. Mennään penkille. Tässä on hyvä olla. Nyt mä teen yhden tämmösen. Tää on mun eka Healing Climp-video. No sulla on vaan 1 video. No tästä tulee toinen. Odotan nyt vähän aikaa. Mut mä voin sanoa, että ehkä voi kestää jopa 10 minuuttia, jos sä haluat. Onko se 10 minuutin video? Ja tunnin. En mä jaksa kyllä tehdä mitään tunnin videoa. Se on helppoa. No 10 tunnin. Ja tää päivä kestää aika kauan. Healing Climber. Rum. I'm in Mio's car. Rum. Babuska. Juuri babuska. Mä löysin! Joku jamaikkalainen, niin pääs. Itse asiassa tää Healing Climp-video on vähän lyhyempi. Ja älä kysyä, miten mä voin tehdä videoita. Mulla on yksi sovellus. Tää peliä mä pelaan. Healing Climpia. Vilma, mitä mä pelaan? No varmaan Ohio Bros. Ei oo. Se pelaa Killer Pimp.